No niin. Hei, olen Leila Niemimurola, lääkäripäivien ohjelmatyöryhmän puheenjohtaja. Sain vastattavaksi kysymyksen, miksi lääkäripäivien teemaksi valittiin juuri lääkärinä tulevaisuuteen. Ilmeinen vastaus on se, että Suomi täyttää 100 vuotta. Ensimmäisen vuosisadan tapahtumat ovat johtaneet meidät tähän, missä olemme nyt. On ollut pula-aikoja, sotia, väestönsiirtoja ja niistä kaikista on selvitty. Kansanterveyslaki uudisti terveydenhuollon ja peruskouluopetuksen. Olemme kansakuntana varsin vauras, terve ja PISA-menestys on kaikille tuttu. Nyt tällä hetkellä sekä meillä että maailmalla on menossa jonkinlainen murroskausi. Väestö ikääntyy kaikkialla, maahanmuutto lisääntyy ja meillä maan sisäinen muuttoliike on taas lisääntymässä. Ammattikunnan työhön vaikuttavat sote ja digitalisaatio, kanta ja apottihanke. Erikoislääkärikoulutus on myös uudistumassa. Eri aloille tulee kiintiöt eikä jokainen välttämättä pääse ihan sille alalle, mihin on suunnitellut. Nämä kaikki vaikuttavat sekä sairaanhoitopiirien, työyhteisöjen että yksilöiden elämään. No miksi teema on tärkeä? Tulevaisuuden perusta lasketaan nyt ja siksi on hyvä kääntää katse tulevaisuuteen, millainen me haluaisimme sen olevan. Yksittäinen lääkäri seuraa tätä kaikkea mediasta, keskustelua vie eteenpäin joku muu ja meille jää vain reaktiorooli. Lääkäripäivillä on kaikkien mahdollista osallistua keskusteluun, tavata tuttuja ja vaihtaa mielipiteitä. Tervetuloa mukaan!